Tämä on ruskeat silmätsikkää. Aika vähän ruskeat silmätsikkää. Tyttö, että 2-5. Minun mitään. Vihreästi sinisilmässä tyttö. Tuossa on yksi punatukkainen nainen, kellä on todella kauniit ruskeat silmät. Ei löydy semmoista. No, tuossa on. Siinä missä. Tuolla on vähän, että sä näin. Nosta käsi ylös, sinä ylös. Ei, Andy muuten näe. Sä voit tulla strippaan lavalle. Hei, haluanko ottaa teille maljan? Kiitoksia Helsinki. Tää on meidän kiertoon viimeinen keikka. Meillä on ainakin vitun nousua. Toivottavasti teillekin. We roll! All right. Kaikille ruskat. Silmiset Örsön Gilsen ja pidä sä vittu tohtaskiin ja mä vittu läppää heitä. Come on.